Joka kesä Carcassonnen kaupungissa vietetään juhlia, joissa kaupunkilaiset päästävät vuohet, kanat ja lehmät aitauksistaan. Kaupungin lapset saavat tämän jälkeen kirmata eläinten perässä ja yrittää saada ne kaikki kiinni ja takaisin aitauksiinsa ennen kuin aurinko laskee mailleen. Carcassonne Junior, peli 4:stä vuodesta eteenpäin, 2-4 pelaajalle, yhden pelin kesto noin 20 minuuttia. Carcassonne Juniorissa pelaajat yrittävät siis saada omat lapsensa ulos leikkimään. Jokainen pelaaja saa pelin alussa 8 omaa lastaan ja tämän jälkeen 36 pelilaattaa sekoitetaan kuvapuoli alaspäin pöydän reunalle. Omalla vuorollaan pelaaja nostaa yhden laatan ja laittaa sen jonkun olemassa olevan laatan viereen. Jos kartalla oleva tie päättyy molemmista päistään jonkinlaiseen lampeen, seinään, taloon tai pensaakkoon, tällä tiellä olevat lapset pääsevät leikkimään. Peli päättyy, jos joku pelaajista saa kaikki 8 lastaan leikkimään ulos, tai jos kaikki laatat on laitettu, pelin voittaa se, jolla on eniten lapsia leikkimässä ulkona. Carcassonne Junior, ota eläimet kiinni ja leiki auringonlaskuun asti.